No niin, aloitetaan illan lehdistötilaisuus. Kalpa-Ässät-ottelu juuri päättynyt Ässien voittoon. 3-4 päättyy siis tämä peli. Otetaan Ässien päävalmentaja Pekka Rautakallion kommentit ensin pelistä. No ei tämä, me tehtiin tämä kyllä niin omalle itsellemme aivan turhan vaikeaksi kaikilla peliosa-alueilla. Mutta se, että meillä oli ne mahdollisuudet jo pari kertaa 5-3 tilanne, siitä uupui sellainen varsinainen halu tehdä se ratkaiseva maali, mutta kuitenkin lopputulos, meidän niinku pelillinen ilme, että se kuitenkin pysytään niinku pelissä mukana kaikilla osa-alueilla, mutta kuitenkaan ei olla siinä pelin sisällä niin kuin meidän pitäisi olla. Et siinä meillä on niinku se isoin kynnys tällä hetkellä, mutta ei tämä ole joka päivästä herkku, että Kuopio tulee ja saadaan pisteet mukaan. Et siinä mielessä ollaan todella tyytyväisiä, että saatiin pisteet. Kiitos. Sitten Kalpan päävalmentaja Pekka Virta, kommentit pelistä. No niin, vaikeita on, ei siitä minkä pääse. Oli aika, kun meillä oli täällä, kasvatettiin tänne selkeä identiteetti, selkeä pelitapa. Sitäkin oli monta mieltä moni ihminen, mutta nyt toivottavasti joku huomaa, että nyt meillä ei ole identiteetti eikä meillä ole enää pelitapa, että me nepataan sinne, nepataan tänne, pyritään tekemään helppoja ratkaisuja, syötetään paljon taaksepäin, menetään kiekkoon, peli menee päästä päähän. Tulee niin sanotusti paikkoja, paikkoja, mutta kyllä tulee toiseen päähänkin ja sen seurauksena sitten hirveän määrä jäähyjä ja se on koko ajan tuommoista niin kuin selviytymistä. Se on selvä asia, että vaihtuvuus on iso ja nyt tulee uusi pelaaja sisään ja näin päin pois, että se täytyy rakentaa uudestaan. Se on sama asia, että meillä oli jonkunnäköinen buumi täällä ja sitä kautta hyvä tunnelma per peli ja kotiluolana oltiin vaikea. Se on, me ollaan menetetty se tällä hetkellä, niin kuin se pelillinen identiteetti, kaikki ne asiat, että nyt me ollaan siinä tiellä, että sitä täytyy lähteä rakentamaan uudestaan. Ovella on kuitenkin se, että meillä on aika paljon pelaajia, jotka jo pystyisivät määrätyä hetken pelaamaan määrättyjä asioita, ja nyt en tiedä mistä tämä vapaus sitten niin kuin tulee tai tämän tyyppinen, että me pelataan nyt kaikki toivotaan lätkää ja sieltä tulee ihan kardinaalimunauksia. Ajatuksena se, että jos olisi onnistunut, siitä olisi tullut hieno maali. Sitten tietenkin nämä 4:53 taas tänään ihan älyttömin virhe tönästä, okei, huorjahti tai ei, aika kova tuomio kuitenkin antaa se jäy. Sitten molarin tönämme, sen jälkeen kiekko katsomo, sitten omat paikat suoraan, sitten mailla poikki koko ajan pomppii ja tuntuu, että niin kuin ei pienintäkään niin kuin semmoista asiaa niin ei onnistu tällä hetkellä, niin väkiä näistä on. Hyvänä esimerkkinä, että meidän aloitusvoittoprosentti on varmaan 15 tällä hetkellä, varsinkin tässä ottelussa. Kyllä se on kova homma, että jos se joka saatanan vaihdo joudut aloittaa sille, että sä yrität kiekkoa saada pois, niin kyllä me kaukalla siitä, mitä se joskus paremmilla on ollut. Se on yleensä ollut meillä. Se oli tällä hetkellä enemmän vastustajalla. Ja sitten se toinen asia, että sen seurauksena tuli vielä maali tota noin, 2-1 maalikin. No ei maalaripelikään nyt ihan kovin varmasti päästä ollut, että kyllä me nyt aika syvällä uida, että ei tästä monta suuntaa ole. Mutta tämä on niin jälkeen, kun laaja-alaisuus on hyvä sanoa tähän, että ne kova työ ja tarkkaan harkitut asiat, mitä vuosien varrella on tehnyt, niin tästä se vaan on kysymys, niin on kaverikin tehnyt nyt muutoksia aika harkittu, jos katsotte, ketä he on vaihtanut, mikä on niin tämän hetken heidän tuommoinen oma identiteetti ja ilme, niin kyllä se vaan sitä lätkää on, että ei nämä hokkuspokkustemppuja, että ostetaan toi tuolta ja toi tuolta, että tämä vaatii aikaa ja niin kuin tämäkin meidän uusi sentteri, niin en mä nyt ainakaan voi kiukkunen olla hänen peliesityksen, täytyy muistaa, että eihän nyt yhtään jääkiekkopeliä tällä kaudella vielä pelannut, että elokuvissa aina käy sillä, pistetään toi tuo ja toi tuo, kun viime kaudella teki tuolla noin ja sitten rupeaa verkko vinkumaan, mutta se vaatii nyt sitten taas kärsivällisyyttä ja aikaa löytää se oma ilme tuohon pelaamiseen. Monta rankkaa tällä tavalla se on, mutta teitä ihan ekaa kertaa tässä kyllä se on rankkaa ollut, että tässä ihan voitosta voittoa 5 vuotta mennyt kuitenkaan. Kiitos. Onko medialla mitä kysymyksiä? Mä olisin Pekalta kysynyt Laakkosen tilanne, miksi ei ollut kokoonpanossa? Laakkonen on ollut kipeänä, eli hänellä on ollut pientä revähtymää tuolla nivusseutumilla ja toiveessa nyt sitten, että perjantaina pääsisi pelaamaan, ei mitään muuta kummallista. Sitten lisää kysymyksiä.
Joo, niin ikään Virralle. Tuossa oli maakuntalehdessä vähän olit peräänkuuluttanut, että onko tuomarille linja muuttunut Kalpaa kohden. Tulee paljon jäähyjä ja on tullutkin. Ja nyt tuli taas paljon, että onko vika enemmän oman pelaajan kurittomuudessa vai tuomarilinjassa? Ja ei se tuomarilinjassa. Mä tarkoitan just sitä, että se peli-identiteetti, mikä oli pitkät hyökkäykset ja pidettiin paljon kiekkoa, niin nämä meidän vanhat sotaratsut, niin niitä kun otettiin väärin myöskin, päästiin paljon ylivoimaa. Kyllä me päästiin tänäänkin ylivoimaa ja fakta on se, että ei me pysytä siinä kiekossa. Se on neppi, nippi, neppi tänne. Mä en vitti nimi nyt tässä vielä sanoa, mutta kohta sanon, että tänne on tuotu sen tyyppistä pelikulttuuria jostain, mikä ei niin kuin sovellu meille. Joka toinen ei voi pelata pitkään hyökkäystä, joka toinen hakee, että jos tuolta pakki pääsisi ja ristipakki tai jos tämä mun rysty putoisi. Niin sen seurauksena ei me saada sitä ylivoimaa. Meillä on kaikista eniten nyt alivoimaa. Ja kaikki asiat, kun meillä on ollut toistepäin, eniten ylivoimaa, vähiten alivoimaa, parasta vieraspelaamista, niin perustuu siihen kuriin ja siihen pelilliseen identiteettiin, mikä me rakennettiin ja valittiin niin pelaajia. Ja nyt me ollaan sen asian kanssa hukassa. Meidän on vaan löydettävä saatana tavalla tai toisella ne oikeat pelaajat ja oikeat tapaat. Jotenkin meidän täytyy pystyä pelaamaan samalla lailla illasta toiseen, eikä näe, että voi että sen, jos olisi toi onnistunut, niin toi tolppalauka, sitten oltaisiin voitettu. Olihan siinä tolppia ja ylivoimaa ja mailakatkia, oikeassa paikkaan jokinen pistänyt tyhjiä, oltaisiin johdettu 3-2, jos. Mutta koko ajan me annetaan tämän pelin mennä niin, että sattumalla on kauhea merkitys. Onko se sitten jäähy tai yksittäinen tilanne. Tämä on mun aika lämmin mielipide. Anteeksi, mä joudun viivyttämään rautakalliin, mutta että on rupeaa ottaa päähän pikkuhiljaa. Onko muita kysymyksiä? Onko otteluvalvojalla mitä kommentoitavaa tuomarityöskentelystä tai pelistä? Eli otteluvalvojen mielestä tuomareiden antama jäähy Kalpalle siinä maalivahdin häirintätilanteessa oli ihan oikein tuomittu. Ja sitten Ässille myös kiitosta siitä, että pelaajat eivät lähteneet siitä sitten ihmeemmin tappelemaan tämän tilaisuuden jälkeen. Onko vielä mitä kysymyksiä? Jos ei, niin voidaan lopettaa tähän. Kiitos.